Hei, kuuntele mikä biisi! Joo, mä oon ihan just tulossa, siis vähän matkaa menee vielä. Ei vitsi. Hei, oota vähän. Mun pitää... Jaha, tästä täällä oikein touhutaan. Hei, oota vähän. Toi yksi tuli. Tulkaas nyt ulos sieltä. Häiritsee, niin mä... oota vähän. Nyt tuutte ulos. Hei! Ei! Älä vie minun fiilistä!